Niin. Noin. No niin nyt. Niin että oli kai tää nyt oikea paikka, helvetti tää. Olihan tää. Okei, mennään. Kenenköhän juoma tää on? Ei ainakaan sun. Ei mua kiinnosta. Aiotko sä siis syödä ton? En. Nam nam. Oli kyllä pahaa juomaa. Ahaa. Mitä helvettiä Mikke tekee täällä? Ei siihen mitään hemmetti. Moi! Okei. Outoahan se. Ai moi! Moi. Mitä helvettiä noikin tekee täällä? En mä tiedä. Ei juu. Jou. Moi. Hei. Ai niin, Mikko, muistatko se Halloween-reissu? Ai joo, muistan. Minä en muista yhtään mitään, sovitaan niin. Outoa, koska säkin olit siellä. Ei, en ollut. Joo, siellä oli minä, Mika, Mikko, Ei, en ollut. Saori ja Misaki. Ketkä? Mun sisko ja mun tyttöystävä, mitä sä luulet? Ai sulla on sellainenkin. Okei, minä menen tänne. Ei kun mieluummin tänne. Kauemmas Mikestä. Mä tuun kans. Joo, mun puheen on vähän märkä. Omena. Kai sä tiedät, että toi on koristeomenapuu. Onko äijä nyt vähän tyhmä? Ei mua kiinnosta, se oli ihan hyvä. Outo kyllä oot. Ja oikeesti se oli tosi pahaa. Mä taidan lähteä tänne näin, joo. Aha. Noniin. Kiitoksia. Tuo kylläkin maksaa. Aha, heippa. OMG, oliks toi Mikko? No, Mika on kyllä parempi. Eipäs. Jopas. Eipäs. Jopas. Ei me nyt hänellä. No hyi, se on Miko. Moi Mika. Kuka helvetti sinä olet? Sun ykkösfani. Ai onko se mulla vai fani? Jaa. Kiva. Tai jotain. Heippa. Haluuks tulla treffeille? No en helvetissä. Auta mua! Lähde vetää. Miten sen? En mä sittenkään voi auttaa. No jaha, minä nyt tulen kuitenkin istumaan tähän näin. Mäkin myös. Joo, ei. Siis, hei. Mikki, ole hyvä. Siis oh my god, täällä on kans Mika. Moi. Mä oon sun ykkösfani. Cool. Haluut sä lähteä mun kautta treffeille? Mulla on jo tyttys. No jätä se. Miksi sä vastuulit nyt? No voinko mä kuitenkin hengaa sunkaan? Joo. Jou mitä? Ei. Tää piti olla poikkien hengaus. No
onhan täällä enemmistö kuitenkin poikia vielä. Mut sä oot tyttö. Niin, mut enimmistö. Niin ei se varmaan haittaa, jos hän hengaa meidän kanssa. Kuka helvetti hän on? En mäkään tiedä. Joku mun fani. Onko se niitä faneja vai 2? Mistä mä tiedän? Jaa. Okei. Joo. Moi, Camilla. Tätä... Hajaa! Iskä, mitkä kiusaa? Ai taasko? Jaa, auta! Ei hemmetti. Miksi sä kiusaat mun lapsia? Voi hempskatti, mä taidan olla nyt kusessa. Moikka! Hei, Mikon kaveri, autat sä mua? En. Miksi? Sä et oo mun kaveri. No voi jännä. Voit sä olla mun kaveri? En oo rääpäleitten kaveri. Hei, Mika! Mikon kaveri kiusaa mua. Ai jaa. Niin, aiot sä tehdä jotain asialle vai et? En mä oikein jaksa. Mä en oo enää sun fani. Siitä sait. Ai mun. Niin. Okei, sit mä autan. Kiva! Mä vaan esitän, että mä autan tota. Okei. Joo, lopeta Mikkeen kiusaaminen. Ai joo, sori. Joo, siinä kuulit Mikke. Kiitti Mika. Voit sä nyt auttaa mua taas? No missä? No herra Piiranen on vihainen mulle. Oi joku. Moi. Sinun veljes täällä kiusaa minun lapsi. Se on epäasiallista. No tää on kyllä sun ongelma, Mikke. Häh? Mut sä sanoit auttavas mua. Herra Piiranen, auta mua, Mika kiusaa. Mikke on kyllä vähän tyhmä. Ihan sekasi koko äijä. Niin kuin sä. Mitä? Niin, kuulit kyllä. Mitä? Joo, enemmän sekasin mitä mä luulin. Joo. Kiva, mun laiva! Joo, toi oli outoa. Jep. Tosi outoa. Mistä lähtien sulla on ollut skeittilauta? On eikö sä et mä skeittaan? Joo. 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 Voit sä lopettaa joo? Hyvä. Noniin, hyvä. Enkäs lapsukaiset takas leikkimään. Okei. Okei. Ui. Ouch.
Ei, mä tuun kans. Mä tuun myös! Okei, tosi kummallinen perhe. Niinpä. Miko. Ei taas sinua. Itsin ruohohiuksinen tyyppi. Sähän tykkäät niistä mun hiusväreistä. Mistä helvetin hiusväreistä? Kato vaikka. Mitä? No vihreät mun hiukset. Niin, ihan iljettävät. Eihän oo. No onhan. Mitä? Niin. Mä voin vaihtaa ne jos haluat. No, ei mua kiinnosta. Miksi? Koska mua ei kiinnosta. Mä luulin, että sä oot mun poikaystävä. Mitä helvettiä? En oo kuule koskaan ennen nähnytkään sua, että mitä vittua. Niin mut mä oon sun ykkösfani. Niin. Niin meidän pitää olla yhdessä. Ei kuule tuu kesää. Kesänä tulossa. Oot sä noin tyhmää? Mä esitin sua. Häh? Koska sekin on tyhmä. Ei, minä en ole tyhmä. Sinä olet tyhmä. Kukakohan ton todistaa? No sinä vaikka. Niin. Ei kun Harri todistaa. Toi tyttö todistaa. No, Miko on kyllä oikeesti tyhmä. Sun ei pitänyt todistaa. Joo, niin se sanokin totuuden. Nappiin meni. No ei kyllä mennyt. Minä en tiedä mitä helvettiä mä nyt aion tehdä, mutta mä aion tehdä jotain mietitään. No tässä on. Noniin. Ai, se meni sen päähän niinku. Auts, mitä toi oli? No siitä saat vitsin huora. Joo, pitäisikö enemmän miettiä yleensä? Joo, no niin. Mä en tehnyt sulle mitään. No, teithän. Sä tulit mun luokse. No, ahaa. No niin, just. Mhm. Joo. Joo, mun pitää tästä lähteä, kun Sanni tarvii mun apua, niin moikka! Joo. No minne se Joonas nyt jäi? Katselee puita varmaan. Kuka helvetti katselee puita? Mitä sä siellä niin kyyläjät? Niinku, tai jotain. Mä katoin puuta. Siis kuinka tyhmä sä olet? Ei oo järkevää katsoa puuta. Pääkiihe ite vaan. Jaha, älä sitten ole enää mun kaveri. Ei, olla. Noni. Juu. Onks tää sun tyttis? Ei helvetissä ole, se on vaan joku random ihme kusipää. Eikö joo, me ollaan hänellä huono muisti. Ei. Kuule, sulla se huono muisti on, jos sä et edes muistanut sitä, että mä en oo enää edes ikinä nähnyt sua. Minne se valkohiuksinen katos? Kuka? Ai Harri, joo se, en mä tiedä. Joo, se sanoi, että se tyttis tarvii sen apua. Ahaa. Hei, nyt mulla on idea. Ota sinä hänet, joo. Häh? Niin. Ei, kun me ollaan yhdessä. Ei, kuule. Mä otan mieluummin Lucian takaisin. Siis te erositte? Jo viime vuonna. Cool. Me oltiin ehkä kuukausi yhdessä heti, juu. En kyllä ihmettele, miksi se jätti. Kuule, se oli ihan molemmat. Ei vaan enää kiinnostanut.
Tosi mä en kyllä tiedä, ollaanko me edes erottu. Me ei olla vaan niinku puhuttu enää. Siis, sä et ite tiedä, ootteko te erottu vaan sen takia, koska te ette oo puhunut. Niin. Mikon fysiikka. Ei, toihan on hyvä nimi. Niin tosi fiksu. Häh? Niin nyt kun sulla ei ole enää sitä, niin me voidaan olla yhdessä. Häh? En mä oo sanonut, että ei sitä ole. Kyllä se ihan on tässä maailmassa vielä. Niin, mutta te olette eronneet varmaan. En minä tiedä. Mä voin laittaa sille viestiä. Mä vaan otan mun puhelimen täältä näin. Vai niin? No niin, ja nyt kysytään. No niin, hei, mä menen puhumaan tänne näin. Joo. Okei, kaverit, mun sisko just äsken lähetti viestiä, että hän tarvitsee mun apua, niin mun pitää nyt mennä sen luo. Bro, miksi nyt säkin? Joo, niin. Joo. Koska se on kipeänä ja mun pitää ostaa kaupasta jotain. No niin, Lusiakaan ei tiedä. Okei, tää on hyvä hetki mun lähteä, niin moi! Ups, Moikka! Eli kukaan ei nyt tiedä. Ei hitsi, ne on niin tyhmiä oikeesti. Juu. Kenenköhän puhelin tää edes on? Ei tässä edes oo pelejä, onpa surkea puhelin. No niin näköjään onkin. Hei, onks tää sun puhelin? Sinä. En, mulla ois pelejä. Joo. No, mä taidan ottaa tän puhelimen. Mun puhelin muutenkin hajos. Aha. Se tippuu 6. kerroksesta. Joo, toi on ihan totta. En kyllä ihmettele. Joo, noin. No niin, nyt täällä on pelejä. Joo. Ja itse on puhelin härkä. Teidän pikkuveli just äsken lähti. Joo, kyllä se osaa reitin takas. Ei se edes olisi saanut tulla tänne. Niin, eli se osaa sen reitin takas. Niin. Tai sit se menee ukille. No se olisi kyllä hyvä. Joo. No, sinne meni myös Oliver ja sun kaveris. Ja mun puhelimesta loppuu akku. Ja me ollaan näitten fanityttöjen kanssa. Auta mua! Älä yritä tulla mun syliin, mitä sä teet? No kuule, sinä olet parempi kuin tuo. Millä tavalla kyllä tarkoitit En mä edes tiedä. Okei. Miten sä et voi tietää? Okei, sillä tavalla, että sä oot mun veli. Joo. Joo. Juu. Niin, haluatko sä yhä hengaa? Mun kaverit just äsken lähti. Joo. Okei. Tuolta kuuluu jotain ihme ääntä, niin mennäänkö kattoo, että mitä sieltä kuuluu? Joo. Tää vene hajos! Siis sä sanoit, että tää vene ei hajoa. No hupsis. Kuule, en mä voi kaikkea ennustaa. Maria ja Lucia! Mika, mun
Kuka helvetti toi on? Mun fani. Aha, no kuitenkin auta mua. Siis Lucia sanoi, että toi vene ei hajoa, mut se hajos. Se vaan löysi sen veneen jostain random paikasta. Ei ihme, että se deittas Miko. Joo, mut mä en oo niin tyhmä kuin Miko. Niin, koska Miko on fiksumpi. Ei niinku tota voi kääntää tolleen. Aha. No niin missä sun puhelin on? Se tippu järveen. Ei kun mereen, mut kuitenkin. Joo, noin varmana menee amiksen 9-luokan jälkeen, huhhuh. No hei, Miko soitti mulle ja sen takia se tippu. No se selittääkin. Kuule, ei ole siltikään minun syy. Niinpä. No kuule, voit sä vaan lähteä siitä? En. No, joo. Mieluummin onkin sittenkin mun syy, joo. No samaa mieltä. Osaako kukaan korjata veneitä? Mä osaan, mut mun työvälineet on himas. Voi paska. Hei, mitä täällä toisella puolella on? No hypätään! No, juu. Niin joo. Mä en pääse sinne, mun vaatteet voi kastua, jos mä tipun. Ja mun hiukset voi mennä huonoksi. Niin, me ei nyt vaan tulla. Ai jaa. Joo, heippa! Noin nyt valahteetaan. Noin. Täällä on keinu. Mene nyt siihen keinuun. Oi. Minne se Lucia katos? Ei sitä enää oo. Okei. Joo. Joo. Mitä? No niin, moi! Luulitteko te jo, että mä lähdin? No en lähtenyt. Joo. Missäkään se oli? Hei, mitkä avaimet nää on? Varmaan johonkin kummitustalo ei kyllä mennä tutkimaan. Ai niin, muuten se vihreä hiuksinen liikka yritti kutsua Mikoa treffeille. Okei, mitä siitä? Joo, no jo näköjään eronneet. Ei me edes välttämättä olla, mutta ei mua vaan kiinnosta. No niin, Miko, me ollaan erottu nyt, sä oot liian tyhmä. Kuule, mulle käy se, että me erotaan, mutta ei se, että mä olen tyhmä. Ja hei, eikö meidän niinku kaupungin laidalla tai siellä on niinku joku ihme hämärä peräinen talo? Et onko nuo avaimet sinne? No mennäänpäs testaa! Joo. No. Mun mielestä tää ei oo kauhean hyvä idea. Mun mielestä kannattaa eka testaa, jos se vaikuttaa huonolta, niin juostaa pakoon. Okei. No niin, sä voit avata kerran. Sun mielestä tää on hyvä idea. On tää munkin mielestä, mutta niin. Okei, näköjään paras ekana. Noin, tulkaa. Okei. Eikä täällä voi ladata puhelimen. Mitä hemmettiä? Ai vai mun avaimet, ei kun ton avaimet vai tippu? Hei, katsos. Pihlas on meidän poikaystävät. Oh my god, Stella, niin on. Mitä? Okei, hei, pystyykö täällä ladata puhelinta? Joo, totta kai pystyy. Okei, hyvä. Missäs täällä on laturi?
Mene vaan kuitenkin randomille kämppään. No niin, tonne noin. Tuolla noin. Noniin. Mitäs täältä TV? Mikä helvetin TV tää nyt on? Se on vanhanaikainen TV. Mä taidan lähteä vetää. Heippa, ja ei enää nähdä ikinä. Ja tänne avaimet apua äkkiä tänne. Joo. Tässä avaimet. Ne oli kyllä ton avaimet. AMG sun poikis antoi sulle mun avaimet äsken. Niin, kiitti hei. Oh. Maria, auta mua! Mut me ollaan yhdessä. Miten sä kehtaat pettää mua? Me vasta avattiin puistossa. Joo. Ja sitten äkkiä Hane. Joo, Maria, kanna mut. Sinä kannat minut. Okei. Joo.